iltaa. Vittu se meni toisella kerran eri tavalla. Sä oot nu operoi. Nyt se kuuluu. Nyt se kuuluu. Ystäväni Janne on juuri opetelmassa kappaletta, jonka piti olla jo valmiiksi harjoiteltu ja koko päivä meni siihen. Se tänään oli niinku passopäivä, mutta se meni siihen, että Hommattiin kieli. niin, kieli katkesi ja sitten odoteltiin iltaan ja nyt herra basisti ei osaa soittaa kyseistä kappaletta. Ja meillä on hyvä alku. Eiku. Vittu! Vittu! Taas minä soitin. Sen samalla tavalla. Noniin. Vittu pysty keskittymään. Vittu. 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 Vittu! Saatana homo. Katsokaa tätä uutta hiustyyliä. Oi vitu apinat, saatana. Siinä on ponteva. Vittu tää kappale ihan paska. Vittu. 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 Mitä mä sanon vittu? Vittu. Vittu.